Mitä sitten? No niin, Ville lähtee painoon! Otti!
Muutele vaara!
väärä, väärä. Herkku ei sikana. Herkku edes. Aatila saa haavoittua lyömään yksi Nieminen. Hommi.
Hei, jatka kannan ai vielä. Hei. Ei liiku! Ei liiku!
Hey, stop!
Hän on! Hän on! Hän on! Heittää!
Ape pelaa!
Ei tarvitse! Ei! Ei tarvitse! Pallo pöytään! Pallo! Vastapesä saumaan! Ei niitä millään jalat ole. Eni! Eteniä haavoittuu, myötä jatkaa Salminen. Ei liiku!
Tästä ensimmäinen pelo. Lyömään 3, Lehtinen. Etupesä täynnä, lyömään 5, Anttila. Siis lyömään 4, Anttila. Päiväkäristön ryhmä lähtö. Lyömään avattuu 5, Jokisalo. Tiukkaa pelkona!
Ottelut alkamassa ensimmäisen jakson viimeinen vuoropari. Tietoksella asettui lyömään yksi Ville Nieminen. Heittää! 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 Heittää!
rannan! Heittää vielä! Meni! Palo! Vero! Palo toi sitten!
kahteen huolen lap. Älä pois vielä lap. Thank you.
Nieminen etenemään, lyömään kaksi, prima. Alok! Heittelee! Heittelee! Alok! Heittää! Hello.
Koskinen haavoittuu, lyömään 8, Kalliomäki. Kalliomäki haavoittuu, lyömään 9, Pajuniemi. Kampaa patelemaan 5,
Matias Jokisalo. Lähtee! Lähtee!
pakki menemään. Lyömään kuntiin. Ehto. Ei, se
Ville Nieminen. Oli hei, tärkeä pinna sieltä vielä hierottiin perästään. Thank you.
Halop! Halop! Heittää! Halop! Vaan! Keula! Thank you.
kohtaa kiertiota. Emme tule kohtaa. Moni suori pitää olla aktiivinen. Toi kiette tulee. Kuokaarelle. Tänne. Kavat tuenut. Ryhmä aloittaa. Yksi. Mielinä. Joka puolelta osaa meidän. Kalkapäät, kun se lähtee, lyömä asettuu 10, Mikael
Ahvelahti. Onoin! Täällä! Heti vaan nopein! Hei, väärä sitten lennon kulmasta. Tulee! Tulee! Ei kaukana olla. Hyvä, hyvä. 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 Hyvä
Hei, tähän nyt kyky valtaa. Tähän. Kaapua pudotetaan kentälle, lyömään. Ala! 11. Pyritalo. Hyvä tarjous. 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 H
Mä en paskalla keitti, mä oon poikassa. Tuolla on se hieno penkki siinä. Viimeinen sitten! Yksi! Osa juoste alo! Hei! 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 Ajo lähti jatkuu,
Thank you.
on vihreä, mitä vittu. Hei! Älä pallo! Hei! Ville! Täällä! Meni! Pois, pois, Ape! Tuossa! Tästä tehdään. Vie, vie, vie! Ära!
Vamos!
kolmosessa takapäivä täynnä. Myötä jatkaa sääntöön. Hei! Hei, hei, hei. Pytti! Yrä vaan, yrä vaan. Lähdä ollaan. Yeah.
Viitosen erikoinen. Väänä pois! Väänä pois nyt! Puolustuksen ensimmäinen päivä, etelästä täynnä lyömään 9 aapua. Eka palo oli. Joo joo! Rauha, rauha! Kaksi! Neljä. Oi,
Kiitos. Bravo!
Kankaanpään maailmalla alue lähtöön. Lyövän asettuu 5. Jokisalo. Onkanen turpa kiinni!